No se on moro. Tämän videon aiheena on tarkastaa vähän tämä Sierran moottorin kuntua, että päästäänkö sillä vielä johonkin syssyn ralleihin ajelee ja tietenkin käydään tuossa Härmän kisoissa vähän ajelemassa eskortilla, niin näytetään siitä Incar pätkiä ja pientä komediaa pätkää, mutta aloitetaan tämä Sierra ihan aikana ohivuoto puristepainon mittauksilla. Tämmöisiä minkäänlaisia puristuksia edes olemassa. Moottori on käytetty lämpimäksi, että saa maksimilukemat ylös, mutta mennään nyt yleisen luokan alakuerää. Ihtäjoi yleisessä luokassa Härmässä, niin mennään alakuerään, siitä kolme taisi mennä välierään, niin mennään siihen kyytiin. Mittari olisi pyttö numero 1, niin kaasu pohjoissa ja vaihekin vapaalla, joten pannaan startate. Oi, tulikohan raakaa lukua? Voi kauja, yllättävän hyvä. 13 paaria oli ykkösessä, muistakaapa. No joo, ja se alakuerähän nyt ei mennyt mitenkään hyvin. Keräilyihän siitä jouttiin ja mennäänpä keräilylähtöön kyytille, siitä 3 meni välieriin.
keräilylähöstä jatkoon ja välieriä. Katsotaanpa sitten tämä toinen pytty. Silinterin numero 2. Oho, se oli heikko. 10 paaria. No joo, ja mennään sitten kolmanteen lähtöön ja kolmanteen pyttyyn. Ja kyseessä siis välierälähtö ja siitä kolme semiin. No, sielläkin oli 10 paaria. Eli tämähän meni yhtä hyvin kuin se meikä välierää lähtö, niin tämä moottori kunto vaikuttaa semmoiselta. Elikkä meillähän rupesi vuortissa tulee semmoista keskivaikeaa vaihteisto-ongelmaa. Kaikilla kuskeilla tuli vaihtovirheitä. Vaihteet oli vähän hukaasakin välissä. Pistetäänpä tähän 4. pytyn mittauksen kunniaksi semmonen pikku pätkä, missä on vaihteet kajouksissa. Ei oo enää oma ajama suoritus, mutta sama auto ja pikkutilan vaihteiden kanssa siis. No, siellä oli vaihteet yhtä hukassa kuin nelospytyissä puristuksetkin. Paitsi että mä olin yllättävän hyvä, 12 paaria kuitenkin. Eli 13 ja 20 ja 12 ne on. Starttauspaine tässä. No, siinä ne varmaan oli ajovideot tuolta reissulta. Ja hirmuisia suoritteita siellä ei kukaan saanut aikaa. Ilman pyttyä jäätiin, uusia autoja ei tullut. Auto ei mennyt kaupa. Korjausta tuli
pitää se vaihelaatikko ruveta kahtoon ja sitten panhartitaanko kiinnitys koriin kiinni paremmin. Mutta katsotaan vielä tästä ohivuojot. No niin, siinä on viriteltynä laitteista, niin mä tarvitsen tätä lamppua. Kyydäilläänpä vähän ohivuotopolitiikkaa. Eli meillä on nyt ykköspytyssä on mittari kiinni. 40%. Kuulostais vähän kuuluisen imuventtiilivuoto, semimassiivinen. Mutta tosiaan vaan 40 pinnaa kuitenkin yllättävän hyvä. Mutta korjattavaa. Merkataan tuohon 40% ja laitetaan siihen vielä IV-merkiksi. Sitten kokeillaan osua niin seuraavaksi tulee kolmospytty, niin mä kokeilin merkata tonne vähän tussillakin, mutta käytetään ruuvimeisseriä vähän apuvälineenä kuitenkin. No niin, mäntä lähti menee alaspäin. Se voisi olla likeillä siinä yläkuolokohtaa. Senpä näkeekö, lähteekö moottori pyörii vai ei. Mutta joo, eihän tää paha rasti on, josta se vaan kansihommalla selvi. Nokkakin on kyllä vähän sen näköinen, että kaipaiskohan tuo vähän jotakin pikkukoplausta. Oho. Kato. Sehän puoltaa vähän kellarinkin. Kuuntele vielä pakoputkesta. On yllättävä ruhtinaalinen vuoto. Vuotaa pakoventtiili. Ei oo kellarivuoto siinäkään niin massiivinen sitten kuitenkaan. 60% ohivuotoa kolmospytysä. Varmasti ainakin puolittuu, kun korjaa venttiilivuot, puhalsi niin komiasti pakoputkeen. Merkataan siihen pakoventtiilivuodoksi. Vähän kuulostaisi olevan imuvuotuakin ja myös vähän alakertavuotua. Mutta varmaan kun noista pikkuvuodosta korjaa, niin se paranee tilanne paljon. Vielä vaikuttaa siltä, että ei tarvitse ainakaan rengastaa ruveta tähän väliin. Mennään sitten seuraavaa sylinteriä, eli sylinteri numero 4. En tiedä miksi näihin romujen ruuaukseen näin syksyisin jotenkin aktivoituu paljon enempi, eikä se oikeastaan niin tympäsekään. Alakukesällä on vähän semmoinen, että ei oikein mennä lähteä koneen käyntiin ja sitten se syksyllä herää ja sitten ajetaan paskoissa keleissä kilpaa
Olisi voinut kesällä ajaa hyvissä keleissä. En tiedä mikä siinäkin on se juttu, mutta siinä on joku juttu. Sitten nelonen. Ui. Puhaltaako pakari? Vähän kuulettas. Se söpötuhina kuuluu pakoputkesta. No, tämä on riimamoottori. Venttiilikorja. Voi se olla, että ne vaan kantaa. Sitähän ei vielä tiedä. No, tuo oli pahinvuotoisin tähän mennessä kuitenkin 70 pinnaa, että se on jo aika perseestä. Voi jopa vaikuttaa jo vähän tehoihinkin. Tuommoinen joku 50 rossaa enää se vielä. Se alitehossa vehkeessä on ihan sama. Se ei paljon näissä tee. Mutta sitten semmoisessa kunnon vehkeissä niin on pienelläkin vielä iso vaikutus. Joskus vaan huomannut tämmöisen 2 litran, jos ajetko joku 160-180 heppaa sille välille, niin se on ihan sama paljon kuin ne vuotaa. Korjaat semmoisen 70% ohivuo jo 20 tai 10, niin nyt onko hevosvoima lisää. Täälläkin on kova vuoto, mutta mahtavasti venttiilit vuotaa. No, se ei ole meille ongelma. Tämä oikeastaan oli yllättävän positiivinen sillä tavalla, ettei tarvitse venttiilivuotoja korjata ja ehkä nokka. Pitäisikö se nokka vielä katsoa, minkä näköinen se on, niistä tietää senkin. Tapautua vähän eteenpäin ja rääpäsen venttiilikopan vielä pois. No joo, en tiedä mikä lienee. Lienee nokka. Nokkamiehen hirvisilma-analyysillä ei näytä kyllä ehkä parhaalta mahdolliselta valinnalta kyläkisa-autoon. Ehkä vois korvata se jollakin toisella, mutta toki sitä tietokoneella pyöräyttää se, kun ottaa tuon kannen irti. Tuo on pakko korjata, niin se voi alkaa toiminkin tämä auto. Varmasti saa ajaa sitä kautta aika paljon lisää pänäkkää, tai ainakin 10 heppoja. No ei nyt 10, jos 10. Sehän olisi jo aika mestarillinen. Yllättävän lämmin keli ulkona. Mä enää hiki tulla oikein mitään tee. Mut joo. Ehkäpä seuraavalla videolla tehdään jotakin. Se nyt varmaan joku remontti ja video, kun ensi viikonloppuna ei oo kisahommia, niin pitääkö ottaa kunnostaa näitä läjiä, niin päästään vielä syksylle muutamat rallit ajeilemaan. Se on moro.